Okei. Nää on mun lempparirentsikat. Kiitos! Teillä painaa tykkäyksiä mulle kanssa. Hii. Caught the BMW, new deposit, I picked up another bag, like fuck it, I'ma count while I'm in it. I hear planes flying, crowds screaming, money, counting chains, clanking shit, I guess that's how it sound when you win. I ain't joking, do it sound like I'm kidding. I've been making like 2,000 a minute, so high up through the clouds, I was swimming. I'm probably gonna drown when I'm in it. I bet she gon' get loud when I'm in it, and we might have a child when I'm finished. After we fuck, she can't get near me. Only bitch I give a conversation to a Siri. My pants are mirrored. Yes, I'm winning clearly. I'm the chosen one, see my potential, so they fear me. Lately I've been praying, God, I wonder, can you hear me? Thinking about the old me, I swear I miss you. Ei väärä osasto. Täällä on topit. Every day a battle, I'm exhausted and I'm weird. Make sure I smile in public. Yksi joulusukka. Mulla on niinku tämmösiä eri parisukkia täällä joka puolella. Pitäis varmaan vaan heittää pois. Caught the BMW, new deposit, I picked up another bag. Fuck it, on the count while I'm in it. I heard planes flying, crowds screaming, money, counting chains, clanking shit, I guess that's how it sound when you win it. I ain't joking, do it sound. Hei Esa! Jos ette seuraa mua, niin alkakaa seuraa mua. Mä haluan saada 10 000 seuraajaa. Oi joulu, Tom Christmas. Oh, Merry Christmas to everyone. Sukka. Okei, nyt otetaan tämä kassi tästä. Tosta noin. Tää niinku periaatteessa toppi, niin laitetaan se tohon noin. Okei, no ei tää kyllä toppi oo, mut se nyt kuuluu tohon. Shut the fuck up, please don't talk. I done been through so much and I don't need another loss. Put that on every war scar for every bottle out of BMW. New deposit, I picked up another bag, like fuck it, I'ma count while I'm in it. I heard planes flying, crowds screaming, money, counting chains, playing this shit, I guess that's how it's Okei, mä oon oikeesti ylpeä, että täällä vaatteessa on viikattuja vaatteita, koska mulla ei siis ikinä ole viikattuja vaatteita tyyliä täällä. Ei vaan joka mulle tykkäystä. And we might have a child when I'm finished. When I'm finished. Ja se tanssii just niin kuin ei kukaan. Jotain on fotogeninen. Äijä se on ihan kipeä, se näyttää hyvät kuvissa, mut livenä myös täydellinen. Ja se tiedää se ite, ja sehän siitä tekee parollisen, se on fotogeninen. Sä oot tyrmääviä. Fotogeninen. Kiityttää siitä, kun aville syöpsii. Eikö nää on tämmöset miesten bokserit? Shortsit. Siitä huoleen pitää, ja mun puolesta se on minä. Ja silloin paljon ottajia, mut ei ne koskaan kiisaa sitä. Mut onks se epäreilu, jos haavi vaan tulee ja nappaa sen. Kattokaa kuinka pilalle mun ysili maajoukkuepaita on mennyt. Ja siis minä en tiedä